pelkästään tää lika tekee tästä autosta, kun tää on tässä mun pellin päällä, niin tää sitten tulee rikas olla. Tosiaan tässä mun urheiluautot pitää olla tämmöset nahkapenkit, kengurun nahkaa suoraan Australiasta. Pistää jokaisen mimmin pomppimaan ja mä en jaksanut semmoista normitekstiiliä, niin mä haluaisin tämmöset nahkapenkit. Tää maksoi vähän lisää, mutta toisaalta sillä väliä, koska ulkonäkö on näin hieno. Tässä on tämmösi ralliraitoja kanssa, et mä en tiedä, toi on vissiin jotain siiliä tai jotain. Ja tosiaan tää mun nelosturbo ei jätä kyllä ketään kylmäksi. Tässä vieressä mun normikaveri Roope Rannisto, sano moro. Moi. Tää auto maksaa semmonen noin 200 000, mut mä annan 210, kun mä annan sille myyjälle tippiä, että sen verran surulliset. Ja tota noin niin... Maksoit ite kaikki? Joo, mä maksoin ite kaikki, joo. Niin tässä on toi penki, jos on nää... Miks mä oon koko ajan luullut, että tää on sun faija auto? Niinku tää on... Täh? Mitä sä meet? Mun auto on. Sun? No. Siis miten mä oon luullut koko ajan, että tää on sun faija? No, mä maksoin reilu puolet. Tää? Ei. Eiks tää on sun faijan muka? Tää on tää sun faija. Neljäsosa. Mitä neljäsosa? No en maksanut yhtään, onko sitten väliä? Mennään seuraavaan. Ei, sieltä taas joku nulikka. Morjesta. Morjesta, morjesta. Myöhästin tosta bussista, ajattelin ottaa taksi. No minnes päin? Sinä Eira. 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 Jaa. Kuvaa vähän snappiin nyt tästä tällä ihmettelen, mitä mä hoitan. Mitä helvetta? Moro, moro, mitä ei jät... No mä en jaksanut mennä oikein bussiin, niin mä päätin ottaa taksi. Joo, se on ihan jees. Tää on paljon lämpimämpää, koska bussi on oikeesti ihan persee. Mitä vittua sä teet? Nähä. Mitä sä teet? Mä laitan mun faneja vähän viestiin. Mä oon tubettaja. Mulla on... Tubettaja? Niin, siis... Menisit nyt vittu töihin. Eihän taksikuskit saa kiroilla. No mut tosiaan, siis niin mä oon tubettaja ja mä tienaan niitä kuule rahaa enemmän kuin sä ja sun faija yhteensä. Laita yhden kuvan Instagramiin, niin tienaan sit tonni. Kuule. Miten sä? Sä vedät täällä niinku 4 viikkoa putkeen ja tienaat sen tonnin vai? No niin, tommosia sun kaltaisia kakaroita täällä liikuttelee. Mitä? Kun sä ymmärrät paljon mä panen verrattuna suhun saatana nulikka. Sinä? Mulla on sentään 3 lasta. Sulla on fiikset! Mulla on sä et tollas jotain saa saatana. Oikeestihan mä en se oikeesti myöhästynyt siitä bussista. Mä en vaan jaksan mennä siihen. Koska mä ajattelin, että taksi menee vielä paljon kivempaa ja lämpimämpää. On tää paljon kivempaa. Mitä helvettiä? Kato, mä oon tubettaja, ei oo fykyskii. Rahaa on. Pidäs vaikka pikku lenkki tosta vielä. Miks? No ihan muuten vaan. No on rahaa. No selvä. Siis tää voi kuluttaa. Ei saatana. Siis mä ostin ite ton talon tästä. Ja tossa toi on mun talo. Ah okei, okay. Mä oon siihen pihan. Joo. Mä jään tässä. Kiitti, kiitti. 67. Joo, joo. Joo, kiitos. 67. Eiks tää nyt mene sit semmosesta promosta? Mä oon kuitenkin tubettaja. Mikä? Fit promo? No mä laitan Instagramiin. 67. Sanoit, että sä oot muutenkin YouTube-tähtäjä. Niin. Oletko tehnyt YouTube-video siitä, että pannut vittuun täältä autosta? Okei, okay, joo. Ei, sä maksat eikä. Mä otan tästä. Ei, mulla ei... Ei oo kädestä. No, sun kortti maksaa. No mä otan tän kortin. Ei, mutta ei oo tota nyt... Ei oo ihan... Mä otan sen. Ei, faija, ei! Faija! Tää kuski haluu 70 tästä matkasta. Se jos sä nyt saa sitten kämpää ite. Toi on mun faija, mä asun tossa aika kauan. Niin, faija voit sä tulla... No mä tuun. Okei. Okay. Joo, tossa on. Mä kirjoitan sun shekin. Okei. Okay. Joo, toi on varmaan kello. No niin, painu vittu. Painu vittu täältä nyt saatana nulikko, ota shekkis perässä vittu!